Sharpie 6. Mä repeen. Okei, okay. Sharpie 6 mä repeen, mä tehdään joku kilopäkkiä kohta tässä. Niin. Ryhmä puu, piti mennä yhteen Okei. Okay. Eli, läppä. Tää päät ei tuu mitään. Eli mun isoittaa tän ryhmäpuhelu. Okei. Okay. Kannan teitä te kättyä, että sä oot tänne vielä paikkaan oikein, että repetään. Okei, okay, voidaan. Käy. Järpikin kuusi. Niin, me puhutaan tässä, mitä te haluatte tehdä ja mitä te muita toivotte, että me järpikin kuusi. Heps. Mikä heps? Höpöyttä piti heps, höpöyttä poikaa, heps. Uis. Käy. Järpikin kuusi tässä, hei. Mitä te haluatte... Järpi puhuu tässä vilopäskettä. Eli... Järpi puhuu vilopäskettä. Niin mitä te haluatte, mitä vilopäskettä mä tekisin ja mitä vilopäskettä haluat tehdä? Sepähän päätät. Te päätitte. Te päätätte katsojat, että liikkaa sinne alle kommentteja vaan ja sinne vaan ne kommentteja ja sitten mitä haluatte. Muuta lisää vilopaikkaa. Käy kattaa nää vilopaikkaa, mitä mä repeen oikein. Katso ne vilopaikkaa. Katso ne ryhmy. Katso ne katsu. Ja tuotte paina kello. Kello. Ai kello nappu. Itä kello nappulaa. Mitä minun videopäkki tulee lisää tulee. Eli. Ei te mit. Ei me repetä. Ei minä hoitin videopäkki tulee lisää, niin saa sinne nähdä kello. Elikkä kello läppeitä. Uutta tilaa ja että niitä ei tilaa sitä ja vaan no, tästä tulee hyviä vilopa. Eli, meillä on käydään kohta vilopaikki, jotta me tehdään kuvataan. Kenen kannatella jakaa vilokameralla, joo, vilokameralla, niin me ei kuvata enää otos pro-kameralla ai kännykällä. Mun otos tähän, ne vetää niin otos, että ihan käy uudetta käy, ne vetää siinä oikein. Ihan suurin pyytä me vetää aina. Mitä mun mielestä rauhoit mä en tupakalle tehdä mun vilopäkkiä niin huputtiin. Mä nähdään toi vilopäkkiä. Eli mitä vilopäkkiä mä haluan tehdä täällä YouTubessa? Sivuja. Voitan laittaa pajan kiinni. Pahintoa. Painoa. Ja näin näin nappisilmät näin. Nappisilmät. Eli mitä katsoja haluatte tietää, mitä muuta haluatte tehdä? Lähdä mun vielä mikkoa. Kää mikkoa. Vilopäkkiä.